Makkaroit pitäisi saada myytyä enemmän. Eiköhän tehdä TV-mainos? Oikeesti? Muistatko sen biisin? Ostakaa makkaraa. Joo. Mä toin pari nokkahuilua. Ota vaan. Mikä tää nyt on? Ai. Kato tää biisi. Miten tää nyt muuhun liittyy? Niin sä voisit soittaa tän biisin siinä. Mä kokeilin, mä tapailin tätä, mä katsoin tubesta ohjeet. Näin. Eli ne kaksi ylös siitä. Aha. Kyllä se sieltä tulee. Oot messissä? On. Hienoa. Himanto, miten menee? Kato Ossi. Kato. Näet sä, mä olin harjoittelemassa. No, näytä. Ei tuu mitään. Siitä mitä tuli. Siis mikä toi on? Kato, nakkipuvut. Nakkipuku. Niin, sille kuorolle. Kato. Hetkinen, eihän tää mahu. No mutta ei se mitään, kyllä me keksitään siihen ratkaisu. 2 viikkoa tästä, niin kuvataan. Noniin, tänne tää rupeaa kato nyt rakentumaan. Tää on ihan viimeisen päälle kaikki nää vehkeet. Tuollakin toi valokaveri, niin se on kato monta tonnia päivä. Pro-lykti Orion 675 FS, ei ole niin sanottu mikään alkaenmalli. GFM 365 bongo bongo. Erittäin hyvä tämmönen niinku rataleikkuri. Ja sit toi kamera ajaa tuolta sua kohti. Ihan kato, tähän näin tulee silleen, että sulla näkyy mustapäätkin nenästä siinä ruudussa, kun lähet siihen biisiin. Sitten kato 11 hengen kuoro tulee 35 minuutin päästä. Niin me laitetaan ne tähän sun taakse, niissä kostyymeissä. Ne laulaa tässä sulle. Nyt sä vedit tokossa. Sä et keskity nyt. Hei mä keksin. Okay. No. Leikitään, että mä oon kamera. Nytte. Tämmönen ammattilainen täältä. Et 3. alkaa. Ostakaa makkaraa. Suomen palkitoinen makkaramestari Rami Himanto esittää. 3, 2, 1. Ei se saatana auta. Kokeillaan kerran, mä laulan sulle. Ostakaa makkaraa. Perniöltä parhaat saa. Noilta mä vähän niinku Ei laulas. ollut muuten ihan ollut huonoimmasta päästä. Ei, mutta ei parhaastakaan. Joo. Missä Ossi on? Vitsi kun Ossi näkis nyt. Pakko mennä Ossille kertomaan. Mä oon oppinut sen. Ei tää se vaikeampaa ollut. Hyvän näköinen setti. Nyt on valot kaikki viimeisen päälle. Kohta mä pyydän kuoron tähän, niin laitetaan ne varmaan tänne sun taakse. Okei. Tiedätkö tälleen? Joo. Ja sit varmaan jotenkin, tiedätkö, sä rupeat soittaa ja ne lähtee mukaan ja sit mennään. Kokeile vielä kerran, nyt onko sulla se? Se on ihan ok. Ja mä vedän siihen loppuun vielä tän esiin. Kova. Oot sä nyt valmis? Mä oon valmis. Oot Mikä sä? fiilis? 5/5. 5/5 sama. Tsemppii, mä käyn oikein kuoron. Ota vielä 1 treeni tässä, ne tulee minuutin päästä tähän. Okei? Tsemi! Ei vois mennä paremmin. Seuraavaksi Suomen palkituin makkaramestari Rami Himanto esittää meille. Permiö 1930. 2 ekanuottia oli jo hyvä.